15. Viides lähtö Allomeera Salama Kypärät ohjasta kilpailun 8. osa lähtö kaikkinensa 652. Ryhmä Elämi veriset 2120 metriä enintään 10 000 euroa tienanneille. Lähtö käsiohjelman mukainen lähtöauto liikkeellä. Sata metriä starttiin. Lähtö hyväksytään keskeltä laukkaa 4 Sweet Sway ja kiihdytykseen ulkoa lataa kovat piippuun 8 Moonstone ja Milla Markkanen kannustaa sen johtoon saakka. Johtavan kantaan puolestaan sitten 2 Good Beer. Ulkoa ajelee eteenpäin myös 7 Red Caviar, kolmannella roikkualussa myös suosikki 6 Chase, sisälle kolmanneksi 3 Spike Star, toista rataa toisena 9 Eventful Swamp ja kolmantena 10 Shackles Desire, sisärataa puolestaan neljäntenä 1 Moonlight Melody, kun takasuoralla mennään numeron 8 Moonstone komennossa ja avauspuolikas täyteen näissä 13.3. Edelleen kolmannella 6 Chase ei löytänyt paikkaa pari jonosta, joten Jere Hurme ajelee sillä eteenpäin kohti paikkaa toisella radalla, kun mennään takakaarteeseen. 8 Moonstone pullaa johtopaikalla, hieman väliä 2 Good Beer ja nyt kolmannen kautta laskeutuu toiselle radalle ensimmäiseksi 6 Chase, kolmas sisällä näin 3 Spike Star ja toista rataa toisena 7 Red Caviar. Kolmas ulkona 9 Eventful Swamp, neljäs ulkona 10 Shackles Desire ja viides ulkona 11 Laurenne. Sisärataa neljäntenä 1 Moonlight Melody, viidentenä 12 Colonial Aisha, 15.9 tuhannen metrin väliaika. Sisällä päättävät porukan 4 All Suites V ja 5 Misty Mountain Hop. Numeron 8 Moonstone tahdissa ollaan jo kirilenkillä. Siellä on sisäralla vaikeuksia. Numerolla 2 Good Beer. Monihevonen pussissa menettää paljon metrejä. Isoja eroja syntyy, kun mennään tälle kaarteeseen 6 Chaseiden nyt johtavan kantaan. 7 Red Caviar kolmantena. 4.9 Eventful Swamp ja siellä koko sisäralla letka. 3 Spike Star, 1 Moonlight Melody 12. Colonial Aisha menettivät paljon metrejä, kun mennään viimeiselle takasuoralle 6 Chase. Nyt johtohevosen numeron 8 Moonstone ulkopuolella. Kolmas väliaika 18.3. Kolmantena 7 Red Caviar, neljäntenä 9 Eventful Swamp, kun lähdetään päätöspuolikkaalle jyrää 6 Chase johtoon. Ohi numeron 8 Moonstone, 7 Red Caviar on kolmantena, neljäntenä 9 Eventful Swamp. Sitten ulkoa kiri 11 Laurenne, 12 Colonial Aisha pujottelee siitä välistä, mutta nyt ui pussiin. Sen sisäpuolella 10 Shackles Desire, kun kaadutaan loppusuoralle 6 Chase johtaa mitan verran. 8 Moonstone vielä toisena, sitten tulevat 7 Red Caviar, ulkoa hyvin kirivä 9 Eventful Swamp tiukassa Toto matsissa, mutta 6 Chase etenemässä voittoon. Toiseksi 7 Red Caviar, 9 Eventful Swamp, 3. 6 Chase, Jere Hurme. Kuusitoista viimeiset 500 metriä, 10 minuuttia, lähdön 6 esittelyyn. Voittajaksi vahvistetaan 6 Chase, Jere Hurmeäellä 16.2.
Allo Meera, salamakypärät osa kilpailussa. Kärki 30 osalta. Tilanne tiivistyy. Jere Hurmea ja voiton tässä numerolla 6 Chase ja siirtyy kokonaiskilpailun kärkeen ohi Tino Paldan, joka jatkaa kakkosena ja Patri Filatov sitten kolmantena siinä vajaan 10 pisteen päässä. Jere Hurmeesta ja kärki kaksikon ero on vain 3 pistettä. Chase esittäytymässä viidennen lähdön voittajana. Lomera tosiaan salamakypärien yhteistyökumppanina. Toiminimi Teemu Jurvanen Kouvolasta omistaa, Teemu Jurvanen valmentaa ja Jere Hurme tosiaan ohjasti Lotta Majoniemi hoitaa. 16-2 voitto tulos. Lämpimät onnittelut. Jere Hurme ja Chase voittaa salamakypärät lähdön. Jere, tuo lähtökiihdytys kun meni siten, että juututte kolmannelle, niin mitä siinä kuski ehtii ajatella, kun ei paikkaa pari jonosta siunannut? No siinä käy monta ajatusta mielessä, että ensin ajattelin, että me päästään tuon kuolemaan paikalle helposti, mutta siinä oli keulas ja kuolemus niin meneväisen näköiset hevoset, että ajattelin, että pakitetaan, että mä kerkeen siihen, mutta sekin meni pieleen ja sitten piti ajaa oikein reipasti, että päästiin sinne kuolemaan paikalle ja matkavauhti pysyy aika reippaana koko aika, niin enempää ei voi mun osalta mennä pieleen toi ensimmäinen 500, mutta hevonen paikka se hienosti ja oli tänään ylivoimainen. Tuliko sinä yhtään epätoivoa, kun tosiaan niin kuin sanoit, niin se oli vähän niin kuin teistäkin riippumaton, että kun kaverilla oli niin virtavia hevosia, niin raskaaksi meni, niin tuntuiko, että nyt taitaa mennä ihan häneksi? No kyllä se hiukan, mutta mä oon kattonut hevosen juoksuja ja se on suorittanut hyvin keulasta ja kuolemasta ja oikeastaan mistä vaan, niin sitten kun päästiin pudottaa siihen kuoleman paikalle vähän rauhoittamaan sitä omaa juoksua, niin hevonen alkoi tuntumaan tosi hyvältä ja sitten ajattelin tuosta kasuoraan alussa, että tehdään muiden tehtävää vähän hankalemmaksi ja ajetaan vähän karkuun siinä, kun näytti, että ne ei kerkeä heti perään, jos siitä lähtee ja se onnistui tänään hyvin ja päästiin sitten vikauskurvissa sen verran karkuun, että meillä oli turvallinen asema loppusuoralla. Kuinka varma se voitto oli? Tosi varma oli tänään. Hyvä, onnea. Kiitos. Ja otetaan hevosen omistaja ja valmentaja Teemu Jurvanen myös haastatteluun, millä mieli katselit lähtöä. No kyllä siinä ensin meinasi tulla vähän kirosanoja mieleen, mutta hyvin se sitten lähti menemään. Kuinka hyvänä hevosena sinä Chasea pidät? No, muut pitää sitä varmaan paljon parempana kuin minä. Onko se ihan luontaista vaatimattomuutta vai mitä? En osaa sanoa, mutta ei se nyt vielä niin kuin tunnu siltä, että se olisi ihan ihmeellinen hevonen. Mutta se näyttää siltä. Saattaa se näyttää. Hyvä. Nauti voitosta, onnea. Kiitos. Tulee eristys lähdössä 5-6 Chase, 7 Red Caviar, 9 Eventful Swamp, 6-7-9. Kolme minuuttia lähdön, 6 esittelyn Chase kunnia kierroksella vielä valmentaja Teemu Jurvasen ohjastamana ja
Jere Hurme näyttää ottavan apostolin kyydin sitten tuonne tallialueen puolelle. Toto tuloksiin lähdöstä 5. 6 Chase voitti kertoimella 1.79 ja sijakertoimet 1.18, 1.40 ja 1.47. Kaksari kerroin 4.57. Toto 6.5 pelissä Chase kakkoskohteen suosikki ja samalla rivin pelatuin merkki.